Hyvää iltaa. Tervetuloa Madame Cooperin iltasatunurkkaukseen. Tänä iltana meillä on vuorossa tarina pienestä merenneidosta nimeltä Ariel. Ariel. Oli synkkä ja myrskyinen yö. Tai pitäisiköhän aloittaa olipa kerran synkkä ja myrskyinen yö. Merenpohjassa oli valtakunta, jota hallitsi kuningas kalanhännällä nimeltä Triton. Tritonilla oli paljon tyttäriä, mutta nuorin heistä on tämän tarinamme sankari. Ja hänen nimensä on Ariel, kuten se jo tuli todettua. Kaunis Ariel oli hieman mielenvikainen. Hän kävi laivojen kansilla, varkaissa ja oli aina ongelmissa sen vuoksi, sillä hän varasti ja hän jäi kiinni kalastajien koukkuihin. Triton ei tästä tietenkään tykännyt, että hänen lapsensa on sekopää, joten hän palkkasi nuoren katkaravun nimeltä Sebastian vahtimaan tytärtään. Sebastian! Sebastian! Sebastian saapui. Niin, mitä herra kuningas majesteetti Triton? Vahdit tytärtäni ennen kuin hän joutuu kalastajien koukkuun viimeisen kerran. Kyllä herra, minä vahdin. Minä seuraan häntä kuin hailaivaa. Ja niin Sebastian liittyi Arielin ja Arielin hyvän ystävän Pärskyn seuraan. Eräänä kauniina iltapäivänä Ariel löysi merenpohjasta harppuunan. Hän ei tietenkään tiennyt, mikä harppuuna on, mutta hän päätti kokeilla sitä. Se istui mukavasti käteen ja siinä oli kuin sormelle pieni paikka. Ja se paikka liikkui näin. Hän nousi pinnalle, jotta hän näkisi paremmin, sillä vesi oli sameaa. Hän painoi harppunan outoa sormikohtaa. Näin. Siitä lähti jokin osa liikkeelle. Näin. Ja osui laivan kylkeen. Laiva upposi. Uponneen laivan mukana oli mies. Tummahiuksinen, ei, mustahiuksinen mies. Ja Ariel sukelsi hänen peräänsä. Ariel veti miehen rantaan ja lauloi hänelle näin. We're walking in the air, we're floating in the moonlit skies. Väärä laulu. Ups. Ariel huohotti. Erik heräsi ja näki tytön. Ariel säikähti, lähti äkkiä pakoon mereen. Hän ei halunnut, että tuo ihminen, tuo mies näkee hänen olevan puoliksi kala. Vai mikä tuo oli? Olipa se metallinen kala. Voi ei. Olenko minä nyt johonkin kiellettyyn sekaantuja, kun minä ihastuin tuohon kalan? Ja Erik sammui rannalle
Hän oli nauttinut muutaman virvoikkeen liikaa. Sebastian valitti Arielille koko matkan takaisin syvemmälle merta, jonnekin sinne. Ariel, sinä idiootti! Ei noin olisi saanut tehdä. Mitä jos olisit jäänyt kiinni? Minun on pakko nyt raportoida isällesi. Pian. Heitä vastaan tuli hyvin ruma ja lihava mustekala nimeltä Ursula. Ursula oli ruma, mutta hienostunut rouva. Ariel, voi sinua, tyttärukka, minä kuulin aivan kaiken. Ja voin ehkä auttaa sinua. Ursula sanoi. Ariel oli hämmästynyt. Mutta hän oli niin kovin korviaan myöten rakastunut, että hänen oli pakko kuulla lisää. Voisitko sinä auttaa? Tekisin mitä vaan, jotta saisin jalat ja voisin mennä ylös pinnalle tuon miehen luokse. Hänellä oli tatuointi, jossa luki Erik. Ehkä se on hänen nimensä. Tai hänen rakkaansa nimi. Mutta hän antoi Arielille mahdollisuuden. Ariel, minä autan sinua nyt. Otan äänesi palkkioksi ja saat jalat. Ja kyllä, hänen nimensä on Erik. Ja kyllä, Erik on miehen nimi. Eli hän ei svengaa siihen suuntaan, rakkaani. Mitäs sanot? Sopii. Seuraavana aamuna Erik herää vuoteestaan. Hän huomaa vieressään olevan lautasen ja katsoo, että siinä on kalaa. Hän säikähtää. Jatkuu. Erik meni avaamaan oven ja huomasi, että siellä oli nuori neito, jolla oli olkapäillään katkarapu ja sylissään lasimalja, jossa oli pieni kala. Katkarapu tuntui olkapäällä liikkuvan. Erik yritti kuunnella, mitä se yrittää sanoa. Ei sitä enää voinut kuulla ihmisäänin. Täytyy olla kalan korvat, jotta sen kuulisi. Tai mentaalisia ongelmia. Niin. Erik oli lampias samarilainen plus aika pahassa krapulassa. Joten hän päästi neidon vierashuoneeseen. Ja päätti lähteä itse rannalle, sillä hän huomasi, että neito yritti niin sanotusti pokata häntä. Erik näkee rantahietikossa mustekalan. Ruman ja lihavan, mutta kaunis äänisen. Erik kävelee mustekalaa kohti ja mustekala laulaa hänelle. We're walking in the air. We're floating in the moonlit sky. Erik huomaa, että se on se sama neito, sama laulu, johon hän rakastui, mihin hän rakastui. Mutta
Voi sentään. Se on mustekala. Se on kala. En minä voi rakastua kalaan. Onko mustekala kala? Ei sillä varmaan ole mitään väliä. No, olen tehnyt jo kaikki maailman synnit, joten rouva, menisitkö kanssani naimisiin ja tekisit minusta onnellisen perversin? Ursula siihen. Voi kyllä. Sillä samalla hetkellä Triton nousi vedestä ja seivästi Ursulan. Sinä! Minä kuulin kaiken, mitä teit tyttärelleni. Ja nyt sinä kuolet! Ursula valui hiekkaan ja peittyi vereen. Siinä hetkessä Ariel juoksi rannalle, mukanaan Pärski ja Sebastian. Triton oli kovin pettynyt tyttärelle. Hän saa kotiarestia koko loppuelämäkseen. Mutta Triton ei halunnut tyttärensä olevan onneton. Joten hän päätti antaa Erikille pyrsteen. Erik huusi, mutta turhaan. Hän oli nyt merenneitomies, niin sanottu seaman. Ja Ariel oli onnellinen.